Mukbankki-video. Pankkitili näyttää nollaa varmaan tällaisten porvarisafkojen jälkeen. Mut itse asiassa nyt ei mulla ollut edes tarkoitus tehdä mukbankki-video, vaan kävin K-kaupassa niinku munia pelkästään hakee. Niin sitten, oho, siellä oli tarjouksessa tällaisia. No näki Femman maksoi tämä kasa, mutta tarjouksessa niin sitten oli jotain semmosia huippunakkeja tarjouksessa, mitä on, ne on tuolla. Mikä se on? Werner tai joku tommonen, ihan törkeä hyviä nakkeja, halpoja. No niin, jatketaan. Eli sitten mä ostin, eihän niitä ohi voi kävellä. Sitten oli vielä jotain muutakin, taisi olla. Niin sitten hirveästi on nyt erilaista safkaa samaan aikaan. Se on aika harvinaista. Mä ajattelin, että ei jumala, nyt tehdäänkin mukbankki sitten. Niin tehdään nyt, mutta siis tässä on nyt ei todellakaan kaikkea syödä. Ei juman kautta. Tässä vaan nyt on mahdollisimman paljon erilaisia. Eli tossa on niitä kanaa, sitä mikä oli jo sieltä edellisessä kauppakassissa. Ja sitten tossa on noita pihvejä, tosi ohuita pihvejä, tollasia jotain ja hyviä missiä. Sitten ranskalaisia, sitten täällä on tätä ihan basic, tätä niinku mitä mä syön joka päivä. Nyt siellä on riisiä ja pastaa. Ja sitten totta kai hernen nuo jutut ja sitten niitä maailman parhaita nakkeja ja sitten maailman melkein parhaimpia nakkeja. Sitten on jälkiruuaksi, mutta tommosia, mutta ne jää kyllä, mä veikkaan, että ne jää syömättä. Kun nyt syön, ja sitten on ihan tällaista, tää basic juttu tossa. Sitten on sinaappia. Sinaappi sopii yllättävän hyvin ranskalaisten kanssa. En viitti nuolasta, se näyttää niin rumalta. Mutta jos ei kamera olisi päällä, niin sitten mä nuolasisin tosta ton pois. Mutta tehdään nyt tolleen. Ei tuu sanomista. Sitten on leipä, nyt on leipää vaan, viimeksi oli 2 leipää. Ja sitten on tätä ruusukaalia, maailman hienointa, graafisesti erittäin hienoa juttua. Ja sitten on tää basic salaatti, tää on se joka päivä tällaista. Ja sipuli tietysti, mutta se ei oikeastaan, se ei nyt sovi tähän, mutta mä halusin ihan väkisin se tähän. Syödäs välillä eikä mukbankki-video, missä suu vaan niinku puhetta tulee, mitä ei mene sinne niinku vissi. Onks mä käsittänyt jotenkin väärin mitä mukbanki? Mitä tarkoittaa mukbank? Mä oon jo, no siinä näkyy, että sitä on jo maistettu vähän, mutta siis in fact, ei in jury, vaan in fact, sen näkee tosta jo että se on hyvää. Noin, nyt se on in jury hyvä, niin kuin, nyt se on juridisesti hyvää. No joo, se oli, mä yritän olla nyt. Mä yritän, että jengi luulisi, että mulla on tosi hyvä sanavarasto, mutta no, tilaajat tietää miten hyvä se on. Se on, kuulkaas, kun on sanavarastoa, luoja on. Silloin kun luoja loi meitä ihmisiä, tai niinku siellä 80-luvun kieppeillä, kun syntyi ihmisiä, niin sanavarastoa lipsahti
vissiin sinne Hyvinkään suunnalle enemmän ja sitten täältä jäikin sitten vähän vähemmälle. Sitten on. Vaikka nämä on läski pitää ottaa tosta pois, koska siihen kuolee, jos sitä syö. Siinä reunassa on pieni läski, tommonen siivu. Ja sitten siinä läskissä on sitä maustetta, niin sitten sekin lähtee samalla pois siitä. Nämä on mä ajattelin, että mä olin vähän silleen pitki hampaa, ei hitto kun on tarjouksessa, ei voi vastustaa, mutta sitten siis ei niissä on silleen ihan tosi vähän maustetta. Mä ajattelin, että ei tossa ole, ei ne ole hyviä, kun siinä ei ole maustetta oikein tarpeeksi. Se ei niinku todellakaan uinu marinaadi. Ei, se näytti melkein, että natural. Niinku, mutta olisi ehkä. Mutta nyt kun mä syön näitä, niin siis tää on nyt, ei. Ehkä pikkasen enemmän saisi, mutta ihan siis yllättävän hyvää, niin kun miettii. Sitten kun olisi jaksanut tehdä kauppakassia, niin kun olisi näyttänyt sitä pakettia. Tamminen. Porsaan filee viipale. Maustettu. Siinä lukee, mutta se näyttää, että ihan kuin siinä ei olisi ollenkaan maustetta, mutta siis yllättävän niin kuin. Mutta sitten on kyllä yksi elikkä haluaisin ruokakuusseista puhua. Asia. Niin, eli tehdään yksi testi. Elikkä maistetaan sinappia ja sitten tätä. No. Niin, eli ai niin, otetaan sitten tuolta. Jutkulautanen on tullut. Jutkulautanen is back. Se on ollut vähän, mä en ole käyttänyt vähän aikaa tätä. Mä ajattelin, että jutkut on jutkuilu liikaa, niin nyt pistetään jutkulautanen nurkkaan häpeämään kaappiin. Nyt se tuli kaapista ulos. Kuka lie hänet tänne avittanut? Lusikka on hyvä tällaiseen risoton tapaan, tämmöistä pientä sälää syödä. Sitten semmonen syöttölauta lappu olisi hyvä tossa, kun ruokaa menee rinnuksille. On. On perkele, kun on hyvä. Niin hyvä, että meinaa unohtuu nää hinttien safkat kokonaan. Valsikkaanien safkat. Mä syödään nää vuoksi nyt tosta. Miten tässä voi puhua samaan aikaan, kun se on vaikeeta?
Tää on. Tuommoistahan nyt voi tietysti, että se ei haittaa niinku siihen, että... Mutta siis mä jätin yhden jutun tarkoituksella, kun nyt on paljon. Mä jätin sen ruisleivän nyt pois. Se on, vitsi se täyttää muuten yllättävän paljon. Sitten ei olisi jaksanut paljon. Otetaan tosta vielä ruusukaalia. Sitten, niin. Eli otetaan vielä tuo, sitten puhutaan. Että on maistettu kaikkia. Ja siis tonnikala ja muna, ne on jotenkin, ne on aina niinku kavereita keskenään. Ja itse asiassa ja ranskalaiset, ne kolme on yllättävän hyviä kavereita keskenään. Niin, eli vihdoinkin se yksi aihe. Uunissa. Eli nyt palataan siihen, että kun noi oli niin kuin maustamattomia, tai melkein. Eli kaikki on tehty uunissa. Tulee niin tasasta, kun mä paistinpannulla se on niin, se palaa tosta mun mielestä vähän. Uunissa juman kautta tulee tasainen. Niin nyt mä en jaksa aina pestä. Eka mä pistin nämä, sitten sen jälkeen vaan siihen pläts, noi perää. Niin sitten voi olla, että näissä voi olla nyt marinaadia vähän seassa, en tiedä se. Kyllä mä sitä siis vähän putsasin niinku vaan jollain tuolla lusikalla, et en mä sitä huuhdellut hirveästi. Ja sitten vielä ranskalaiset siinä samassa asteessa, että tulisi mahdollisimman vähän tiskiä niinku, ja niinku, siis juman kautta mikä homma. Eka laitetaan noi uuniin, sit odotetaan, kun ei ne mahu kaikki, ei kuin yksi astia, ei ne mahu kerralla. Sitten laitetaan nämä uuniin, odotetaan, sitten laitetaan nämä uuniin. Kaikki on uunissa tehty. Sitten tätä piti tehdä sitten kattilassa vielä niin kuin aivan järkyttävä kauan. Sitten nehän on kylmiä. Mikrossa ne on, niin kuin eihän mitenkään pysty pitämään niitä lämpimänä. Itse ranskalaiset on hyviä. Siinä on maustetta. Tätä melkein itse asiassa päätähti. Tää on melkein ehkä paras. Kyllä tää on parempaa kuin toi pihvi. Siis, mutta se johtuu tosta mausteesta. Tätä ei ole vasta syöty kuin noin vähän. Ja tää on se niinku. Femma. Tarjouksessa Femma. En ole varmasti ostaisi normaalikin. Nämä on vähän kalliita. Mutta toisaalta nämä on täyttä tavaraa, että okei. Se jotenkin hämää. Mä myönnän itsekin vähän meneväni aina. Jotenkin se hämää, että ostat vaikka niitä koipia tai siipiä. Iso paketti. Ja paljon halvempi kuin tämmönen, missä on täyttä tavaraa. Mutta koivissa ja niissä siivissä on luita. Haluatko sä luista? Miksi sä siitä luusta haluat maksaa?
Ja se vaikeampi syödä, niinku tässä sun ei tarvitse kuin haukata. Paljon helpompi. Elikkä onko se sen halvempaa semmonen koipi välttämättä? Oikeesti, pitääkö se toi läski tosta ottaa pois? Tehdään ihan provokaatio. Otetaan provokaation vuoksi, niin joku saa kommentoida, että ei sitä tarvii ottaa. Tosi vaikea, kun se on tommonen pieni slice tossa. Sehän on helppo semmonen iso klönt, jos se on. Ranskalaisia on vittumainen syödä. Mikä on maailman helpoin syötävä, tai niin helpoin ja sitten vaikein? No vaikein on varmaan helppo vastata. Spagetti ja jauhelihakastike. Se on varmaan. Voiko se tässä, niin se sotkee aina, ei sitä pysty. Mutta helpoin. Ja tortillat on vaikeita. Onkin vaikeampi tuo helpoin. Helpompi on vaikeampi vasta niinku. No vittu. Joku semmonen, mitä sai niinku, että sä otat vaikka yhden lusikallisen tai haukalla, että se pysyy siinä ja aina tulee, just vaikka jotain tommoista risottoa, että tulee aina saman kokoinen määrä. Tosta otetaan. Tää on aika. Risotto on aika helppoa. Pistetään vähän hukkoon. Hukkoon tuolla tietysti tuolla välillä, mutta laitetaan tuohon vähän ketsuppia. Sipulit, ai, sipulit on ihan jäänyt tonne. Vaikka on vissiin monesti sanottu, että sipuli on niinku ihan. Mutta tässä on nyt se ongelma, että kun se on se ruisleivän välissä, siellä se. Mut se ei sovi nyt oikeastaan tonne, eikä tonne. Se ei nyt oikein kyllä sovi. Sopisiko se tonne? Ja sitten vaaleanleivän kanssa ei sovi. Entäs salaatti? Otetaan tosta kauhallinen. No tehdään teetään, mä en usko, että tää sopii, mutta tehdään testi. Siinä on sipulia. Oho. Jumala.
sehän sopii siihen ihan kohtalaisesti. Mut toi on se, niin, toi on pieni sipuli. Se on vähän semmoista, se jos se, kun välillähän se, kun se vaihtelee sipuli niin paljon, että joskus se on oikein semmoista hölvetin. Ei se sitten ois. Huhhuh. Kyllä. Aika monen satsi. Vähän ei jaksa enää. Ei oo. Vitsi kun ne säilyis, jättäis vaan tähän ja vitsi kun ruoka säilyis silleen ihan tosta noin vaan. Sit kun tulee seuraavan kerran nälkä, niin sit vaan istastaa tähän ja ei, se olisi liian, vitsi se olisi helppoa. Ja toi on pakko tosta syödä pois, ettei se jää tolleen. Se on ehkä... Viimeksi ei ollut ranskalaisia, oli pelkästään tätähän syö vaikka kuinka paljon. Jotenkin tuntuu, että ranskalaisia ei jaksaisi niin paljon. Jos vertaa siis riisiä ja ranskalaisia. Niin kuin, no, siis pasta, riisiä ja ranskalaiset. Ja sitten taas lihat on erikseen. Ja, niin, kyllä ranskala ei niitä niin paljon jaksa. Onko se sitten se rasva, kun se on rasvasempaa vai mikä se, en mä tiedä. Tuntuu, että tätä, juman kautta tätähän nyt vetää vaikka kuinka paljon. Kun siis se viimeksi, kun se oli se mukpankki, niin tuntuu, että silloin söi enemmän. Mutta kyllä nyt aika täynnä on. Mutta niin sanon, niin siis tässä ei ollut nyt tarkoituskaan syödä välttämättä paljon, vaan että nyt on graafisesti tosi paljon kaikkea erilaista.
Ja sitten kun on köyhä, niin sit pitää muistaa sen, että ei sitä viitti ostaa. Et tekisi useammin mukbankkeja, mutta monipuolinen mukbankki, niin se on, ettei, kun se säilyy, mihin, nyt noin pitää laittaa pakkaseen osa. Pystyykö ne valmiita edes, jos olisi rahaa roskaa, niin sit vaan tekis mukbankissa, että mä jaksaisit roskiin heittää loput. Tehdään köyhä, niin voi tehdä. Eli se on vähän vaikea, silleen, monipuolinen on tosi iso tai vaikea. Joo, nyt kyllä. Nyt meni pankki, nyt meni, tämä pankki menee nyt konkurssiin. Joo, kylläpäs juttua tulikin muuten yllättävä. Siis nyt on ihan ihmepäivä oli, kun nyt on taas fillarikelit. Sitten mä lähdin just hakemaan niitä munia. Ei jumalauta, kumipuhki. Niin se, sitten oli se eräs sukuelin tuossa otsassa. Sitten mä sain se onneksi, vähän ärräpäät taisi lentää, mutta sain mä se vaihdettua kuitenkin. Ja sitten menin sinne hakemaan niitä munia. Ja sitten niin sit se, kun oli niin hyviä tarjouksia, niin jumalaut se hävisi se kyrpä tosta otsasta ja sitten ei ollutkaan enää huono fiilis. Ja nyt, ei varsinkin, nyt juttu tulee, kun tää oikeastaan melkein, mä en tiedä onko ikinä ollut näin, että kun yleensä se on, jos se päivä alkaa huonosti, niin se on koko loppupäivä huono. En muista onko tälleen käynyt ikinä, että se voi vaihtua. Ja se tosiaan, siis pyörän kumin vaihtaminen, Jumalan kautta se on perseestä. Se on niinku ihan, ei siinä tarvitse olla huono päivä. Jos sulla on hyvä päivä ja sit sä alat vaihtaa kumia, niin sit tulee huono päivä. No niin, silleen päin sen kyllä, silleen jo on kyllä käynyt. Mutta oikeastaan jos se päivä alkaa hyvin, niin sit voi tulla joku pieni vastoinkäyminen, mutta se ei kyllä oikeastaan, sitten ehkä hetken voi vituttaa, mutta sitten se ei muutu kyllä täysin. Ei se hyvä fiilis oikeastaan. En tiedä, nyt menee vähän liian diipiksi. Mut joo, nyt ei jaksa enää. Ainakaan silleen, että siinä olisi jotain järkeä. Vois se sitä väkisi ahtaa, mutta ei helvetti, en mä. Tossa on niin, mä en jaksa. Tai niitä, mitä. Moi!